Tosi positiivisia kokemuksia ja hirveän mielellään jatketaan ja odotamme tällä hetkellä johtoryhmän lausuntoa. Että onko se helpottanut viestintää hoivahenkilökunnan ja on helpottanut, ja yksi mitä näen varsinkin siinä etuna niin on, että kyllä se on kasvattanut luottamusta meidän hoitajien toimintaa. Kyllä. Ja tuo lähemmäs sitä omaista läheisensä arkea. Äärimmäisen hyvä juttu.